Hyvää päivää. Tervetuloa Helsingin suomalaiselle klubille. Mennään peremmälle. Tervehdys. Minun nimeni on Miia Makkonen. Olen nuori yrittäjä ja olen ylpeä siitä. Olen 32-vuotias ja yrittäjätaipaletta on nyt takana 10 vuotta. Pikkulikasta lähtien ollaan tehty töitä kovasti ja alusta lähtien huomasin sen, että mitä enemmän teet, sitä enemmän saat. Koulun ohessa lukioaikana olin tehnyt jo useamman vuotta töitä koulun ohessa ravintola-alalla. Ravintola-ala on mainio ala. Sitä voi tehdä joka puolella Suomea, sitä voi tehdä ympäri maailmaa ja voi tehdä tiskityöstä, eli hyvin yksinkertaisesta työstä lähteä ja päätyä vaikka kuinka korkealle haluat. Minulla on ollut hyvät esimerkit ravintoloitsijoina ja hyviä esimiehiä, jotka ovat antaneet minulle silloin aikoinaan urani alkutaipaleella hyviä esimerkkejä, millainen on hyvä esimies, miten asiat tehdään oikein ja hyvin ja taloudellisesti niin, että saadaan aikanaan sitten yrityksille tuotettua hyvää tulosta. Monta asiaa vaikutti siihen, että kun Sotkamon yrityslukiossa oli mahdollisuus osallistua yrittäjyyshenkiselle kurssille tai koulutukseen, osallistuin siihen ja menestyin siinä. Se antoi minulle sellaiset eväät pitää yrittäjyyttä vaihtoehtona, että tässä ollaan. Sotkamon yrittäjyyslukiosta valmistuttuani jatkoin sitten vielä ammattikorkeakouluun taloushallinnon opintoja. Minusta piti tulla tilintarkastaja, mutta jo nuoruudessa saatu ravintola-ala jäi kummittelemaan hyvässä mielessä, joten perustin ensimmäisen oman yritykseni vuonna 2001. Se oli pieni kesäkahvila Sotkamossa Hiukanrannassa ja sen pyörittäminen onnistui aika mukavasti. Siitä innostuneena yhdessä paremman puoliskoni kanssa, Petri Karhun, joka on keittiömestari, hänen kanssa me halusimme kokeilla siipiämme Etelä-Suomessa ja haimme täältä uutta ravintolaa. Ravintola löytyikin ja päädyimme Pikkalan golfkeskukseen, Pohjoismaiden suurimpaan golfkokonaisuuteen, vetämään ravintoloita, jossa vietimme aikaa 6 vuotta. Yrittäjä ei voi jättäytyä laakereilleen, vaan mietimme, että mitä me haluamme tehdä loppuelämämme. Ja tarjoutuipa tilaisuus päästä vetämään Helsingin suomalaisen klubin ravintoloita. Täällä olemme olleet vuodesta 2009 lähtien ja hyvä näin. Yrittäjänä oleminen sitten onkin oma, voisiko sanoa nyt taiteen lajinsa. Minä rakastan tätä tapaa tehdä töitä. Minulle ei olisi muuta tapaa kuin toimia yrittäjänä. Minulla on siinä mielessä hyvä tilanne, että minä saan paremman puoliskoni kanssa tehdä tätä asiaa. Meitä on perhe. Tämä on meillä perheyritys. Me voimme jakaa kaikki hyvät ja välillä ne haasteellisetkin asiat. Ja se on tärkeää. Yrittäjällä pitää olla tukiverkko, kenen kanssa voi vaihtaa niitä päivittäisiä asioita ja vähän neuvotella, että mitenkä tehtäisiin. Ja jos ei tämmöistä ole, niin silloin kannattaa olla hyvät yhteistyökumppanit, esimerkiksi lakimiehet tai psyykkaajat, muut sparraajat tai käydä koulutuksessa ja muuta. Minulla on hyviä asiat, minulla on kumppani, kenen kanssa voi jakaa näitä asioita. Päivääkään en vaihtaisi pois. Tässä on haasteita, mutta on suunnattomasti myös mahdollisuuksia. Taloudellinen menestyminen, kun tekee asiat oikein, on mahdollista. Ja uskoisin kyllä niin, että se usein menestys tulee, jos vaan ei tee mitään mahdottomia, yltiöpäisiä tai ei ota liian isoja riskejä, mitä ei voi hallita. Ja muistaa päivittää omaa osaamistaan. Jos jää makaamaan laakereilleen tai tekee vaan sitä, mitä on tehnyt viimeiset 10 vuotta, niin en henkilökohtaisesti uskoisi, että sillä voi muuttuvassa maailmassa menestyä. Hyviä puolia on valtavasti. Pystyt suunnittelemaan oman elämäsi ja sen työskentelyaikasi. Toki se vie sinulta suunnattoman osan päivittäisestä ajasta, mutta se ei haittaa, koska sinä nautit siitä. Ja hyötyjä on muitakin. Ja haasteina on sitten oma henkinen jaksaminen.
ja se, että muistaa kehittää itseään. Ja mikäli on työntekijöitä paljon, niin kyllähän henkilöstöhallinnon osaaminen ja muutenkin asiakaspalvelutaidot ovat ensisijaisessa asemassa. Mutta toivon, että saisin innostamaan teitä, hyviä nuoria, lähtemään yrittäjän tielle. Tämä ei ole vaikeaa, kunhan vaan hyvä ammattitaito on taustalla ja halu yrittää ja välttää niitä isoja riskejä. Pienelläkin voi lähteä liikkeelle. Heti ei tarvitse pistää 1 000 000 euroa kiinni, voi lähteä 1 000 eurolla ja pikkuhiljaa kasvattaa sitä yritystä. Silloin se pysyy hallittuna. Tulee vähän hitaammin ehkä se menestys, mutta se tulee kyllä sieltä ja uskoo vaan itteensä. Ei muuta kuin hyviä yrittäjähetkiä vaan ja rohjetkaa lähteä liikkeelle. Tämä on mahtavaa.